mikä ääni. Täällä haisee tupakka taas. Mä näyttää AK-12, mitä noilla yhdellä oli selässä. Infantry vehicle. Ja noilla. Aa, ihan niinku minäkin. Joo. Onko noin jotakin 50 kaliberin konekiväliä? Yes. Tätä siinä on tuo Suomessa. That's pretty sick. No aika iso. Move out. Anteeksi. There's a lot of them. Että tuleeko se miltä kanavalla telkkarista? Tulee. No tässä laitte viestiä.